pitäisi olla tapaamista kenenkään kanssa. Noel Taalasmaa, hyvää päivää. Mä työskentelen Mustavaara-yhtiöiden lakimiehenä. Et oo tosissas. Aki Nikkinen ei ilmeisesti osaa antaa periksi. Luuletko sä, että mulla on aikaa tämmöisen? Mulle riittää ihan pieni hetki. Se oli nopeasti ohi. Tyhjää saa pyytämättäkin. Paitsi että tää oli täyspotti. Sä sait sen allekirjoittamaan. Tietenkin. Miten? Se muakin kiinnostaisi. Me löydettiin jotenkin heti yhteinen sävel. Kaikki kävi jotenkin todella liukkaasti. Sä oot hyvässä vedossa. Aino, kipatas hakea se samppane sieltä kylmästä. Jos joskus, niin nyt on sen aika. Ilman muuta.